One too many. Better luck next time you've met me. Where's the dance who caught you meddling? Turn around. Apua. Nukuin koko leffan. Tää leffa loppui ihan just. Tässä on nyt lopputekstit menossa. Joo, sori. Mä näin tosi outoa unta, joten mä halusin nukkua pitkään. Kiva tietää. Missä muuten Sasha on? Kuka on Sasha? No ehkä sun siskos. Ei mulla oo siskoa. Ja ihan sama, tää leffa loppuu, joten mennään nyt sille Tirpalle, joka kysy meidän nimiä, niin mennään nyt sinne. Okei. Kiitti leffasta. Joo hei, sinä. Hei, tykkäätkö uudesta pöydästäni, Bella? Mistä sä tiedät mun nimen? Etkö muista untasi? Vein siellä sen toisen kattiin. Siis sä oot se vainoja tai mikä ootkaan, mut sä. Oh, hei tytöt, te palasitte. No joo, toi nukahti kesken leffaa. Mut oot sä tehnyt jotain ruokaa? Mulla on hirveän alkaa. Joo, sisällä on jotain ruokaa, menkää hakea sieltä. Thank God. Putkee. Jes. Tuu syömään. Mitä me niinku nyt tehdään? En mä tiedä, mut missä oikeesti Sasha on? Kuka se on? Sun siskos. Mulla ei oo siskoa. Joten kyllä sen usko, niin mulla ei oo siskoa. Joten älä jankkaa. Ja äiti muuten laittoi sulle sitten tän patjan tähän tai sen sängyn, että saat sit nukkua tän yön. Mä menen tänne. No okei sitten. Ilmoitusasiaa. Mitä nyt? Me joudutaan nyt adoptoimaan semmoinen 14-vuotias kissa. Anteeksi, mitä? Siitä tulee sun uusi sisko. Oi vähänkö kuulii, sä saat siskon. No niin kai, mutta milloin sekin tulee? Oikeastaan juuri nytten. Moi. Sasha! Bella! Siis muistatko, mutta siis Daisy muista sua tai jotain, en mä tiedä esittääkö se, mutta niin eikä kai sun äitikään tai uusi äiti, mutta en mä tiedä silti. Siis mä vaan niinku nukuin mun käytännössä no siis mun vanhemmalla tai vanhemmilla. Sitten mä näin jotain unta, missä olit sinä ja Daisy. Ja sit mä mentiin leffateatteriin ja me oltiin niinku, mä olin Daisyn sisko ja sä olit mun bestissä. Se oli tosi outo uni, se kesti tosi pitkään. Ja sit me jätin jumiin ja sit joku pieni tyyppi vei mut. Ja sit mä heräsin. Joo, näin se saman unen, mutta Daisykin kuoli siinä ja mä jäin niinku viimeiseksi ihmiseksi tai henkilöksi. Apua. Se oli tosi outo uni. Meidän pitää kyllä selvittää tää juttu. Siis niinpä, mutta miten Daisy ei muista sua? En mä tiedä. Mut hei, jos Daisy kuoli, niin se ei käytännössä voi herätä henkiin enää siitä. Jos toi ei ole Daisy, niin kuka sitten? No, pitää selvittää. No, ollaan vaan salapoliiseja, ketkä on nyt tutkimusmatkalla ja selvittävässä jotain outoa asiaa, mitä me ei edes itekään tiedä, että mikä se ihmisissä oli, mutta joo. Tytöt, mistä oikeasti puhutte? Toi kuulostaa oikeesti Daisyltä. Ei niin. No, mitä ihmettä te oikein selitätte? Mä oon kyllä Daisy, mut no, mennään vaikka pihalle. Velatko? Okei, homman nimi on nyt se, että mä en usko, että sä oot oikea Daisy. Mä oon kyllä ihan normaali Daisy. Mitä te oikein selitätte? Ei mitään, vitsi vaan. Eihän toi ollut vitsi. Tänne. Venä Sasha. Taas ne jätti mut yksin. Tän takia mä en halua siskoja.
Me ei saa kertoa sille, se alkaa epäilee liikaa. Meidän pitää kuitenkin selvittää tää joten miten me tehdään se. Mennään sinne leffateatterille. Oh no, mut mulla on ihan kauheat traumat sieltä, mutta miten sä pääset kotoa pois, jos Daisy, tai no toi joku, niin ei ilman että se huomaa? Mä sanon, että mä menen vaikka koppaan tai jotain muuta vastaavaa. Mut Daisy voi tulla mukaan. Sit se ainakin näkee, tai niinku ehkä tunnistaa tämän paikan. Okei, sitten mä käyn sitten hakea sen. Daisy on meidän kauppaa. Oh, no okei sitten. Mut miksi me ollaan leffateatterin takaovella? Koska me pitää murtautua tänne mahdollisimman paljon, mut nyt mennään. No ihan sama, mennään sitten. No niin, mä oon takana. Mä uskon, että se tyyppi on täällä, koska se tekee tavallaan töitään. Niin. Kuka tyyppi? Yksi lintu vaan. Niin. No ihan varmasti sellainen mut jotain. Hei, Stirppa on tuolla ylhäällä. Oh my god. Just joo. Oi. Hei rakkaat asiakkaani. Okei, sinä vainoaja. Miksi sä ajattelit meille joku tämmöisen unen, jos tavallaan tapoit Daisyn unessa, ja nyt toi on niinku ihan väärä henkilö? Mitä? Ei kuulu sulle. Just. Joten päästäisit vapaaksi. Mä olen normaali Daisy. Valitettavasti normaali Daisynne on vangittu. Tyypit, auttakaa! Daisy? Mä oon Daisy. Ei se oo. Se on se haamu, tai mikä sen nimi? Se kissa, joka tappoi mut. Ootko sä se? En oo. Mitä sä oikein höpötät? Sun on pakko olla. Niin, sun on pakko olla. Toi on varmasti aito Daisy. Eikä muuten varmasti ole. On. Päästäkää mut alas täältä. Hyppää alas, mä otan kopin. Okei, mä luotan sun sisko. Yes. Mut mä edelleenkään tiedä, onko se aito vai et. Ei se oo aito. Mä oon aito. Et ole, vaan minä. Turha luulla. Miksi ne sua uskois? Feikki. Mä oon aito Daisy. Luottakaa muhun. Mä tiedän, miten tunnistaa. Aito Daisy. Tajutko? Joo, mä tajuun. Okei. Sanokaapa molemmat mun nimi. Sä oot Sasha. Sä oot Sasha. Täydellistä. Nyt mä tiedän, kuka on aito Daisy. Miten niin? Koska aito Daisy on ainoa, joka osaa sanoa mun nimen oikein. Häh? Haha, sä paljastuit. No valitan. Mutta mä pystyn edelleen tappaa teidän unissanne. Niin just sinä haamu, joka tappoi mut. Joten häivy. Ei mun tarvi häipyä täältä. Ei mun rakkaan sotilaan tarvitse häipyä mihinkään. No sit me häivytään. Väistäkää. Mä voin... Oh my god, vihdoin kotona. Niin, kotona. Äiti tai en mä tiedä, on se mun äiti, mutta en mä tiedä. Daisy noiti. Hei, älkää tunkeutu minun taloni. Keitä te olette? Mä oon sun lapsi ja tässä on sun adoptiolapsi. Tää on mun bestis. En tule teitä. Häipykää talostamme. Okei sitten. Niin outoa. Ei kai. Auttakaa mua.